myöskin tämä tieto, mitä hetken päästä sitten alkaa tulemaan, niin saadaan vietyä se meidän Voima Uusimaa-hankkeen sivuille ja kuka tahansa voi käydä sen jälkikäteen kuuntelemassa sitten tallenteena. Mutta nyt on vuorossa pienimuotoinen webinaari Voima Uusimaa-hankkeelle ja me ollaan saatu vieraaksi Maria Konsin-Palva Uudenmaan ELY-keskuksesta. Hän on kertomassa koronatukivaihtoehdoista, mitä kaikkia täällä Uudellamaalla on nyt ollut tänä vuonna käytössä. Ja myöskin ajatuksena meillä oli niin, että yrittäjät voivat myöskin itse esittää siinä loppuvaiheessa kysymyksiä. Me hanketoimijat laitoimme menemään Marialle eilen jo muutaman kysymyksen myöskin etukäteen ajatuksena niin, että ne on tällaisia yleismaailmallisia, mitkä varmasti kiinnostaa monia yrittäjiä, niin käydään niitä myöskin siinä loppuvaiheessa vähän läpi. Mutta ihan lyhyesti tämä Voima Uusimaa-hanke. Tämähän tiedottaa hyvin pitkälti, mutta me myöskin neuvomme ja autamme erilaisissa koronatukivaihtoehdoissa. Ja tämä tiedottaminen tapahtuu täällä Uudellamaalla hyvin pitkälti erilaisten yrityskontaktointien kautta. Sitten tehdään muutamia erilaisia videoita yritystapaamisista. Sitten on näitä webinaareja muutama, myöskin ryhmäporinoita, missä yrittäjät voivat kommentoida ja keskustella keskenään eri emännän, isännän kanssa. Ja sitten ihan tämä yrityskohtainen kontaktointi hyvin pitkälti tapahtuu soittelemalla. Mutta mun puolesta Maria, ole hyvä, voit aloittaa ja varmasti sopii kuulijoille myöskin se, että jos tulee saman tien mieleen kysyttävää, niin eikö niin, että saman tienkin saa kommentoida tai kysyä? Kyllä, sopii oikein hyvin. Tämä, että saa keskeyttää ihan koska vaan. Ja mä oon tosiaan Maria Konsin-Palva ja tuun Uudenmaan ELY-keskuksesta ja mä oon siellä johtava asiantuntija yrityskehittäminen yksikössä ja vastaan maaseuturahoituksesta. Ja nyt yritän sitten kaivaa sen mun esityksen esiin. Noin. Mä ajattelin, että vaikka tässä oli nyt koronarahoitus se teema, niin mä ajattelin kertoa lyhyesti kaikista ELY-keskuksen yritysrahoituksesta, koska pääosa noista koronatuistahan on nyt se haku loppunut jo, niin mä ajattelin, että voi ihan kertauksena kertoa kaikki, mitä ELY-keskuksessa on yrityksille tarjolla muutakin rahoitusta, koska niihin voi myös olla avuksi. Meillä Uudenmaan ELY-keskuksessa itse asiassa ei ole haettavana muuta kuin maaseutuohjelman yritystukia ja sitten nämä maa- ja metsätalousministeriön väliaikaiset kriisituet, että ne on ainoat meillä hallinnoitavat yritysten suorat tuet. Sitten Uudenmaan yrityksille on myös tarjolla yritysten kehittämisavustuksia ja yrityksen kehittämispalveluita, mutta ne hallinnoidaan tuolta Hämeen ELY-keskuksesta, mutta kerron niistäkin ihan lyhyesti pääperiaatteet. Ne on ihan hyviä työvälineitä nekin. Maaseutuohjelman rahoituksista niin on tosiaan tämä yritystuki ja maatilojen rakennetuki ja sitten on kehittämishankkeiden rahoitus. Niistä kehittämishankkeista en sen enempää. Nämä on sellaista rahoitusta, jota kautta esimerkiksi tämä hanke, mistä tämä tilaisuus nyt on rahoitettu, niin on saanut sen tukensa. Ja sitten on nämä väliaikaiset kriisituet, joita on maatiloille ja sitten maataloustuotteita jalostaville mikroyrityksille. Mutta mä aloitan maaseutuohjelman yritystuista. Ne on niin kuin tutuimpia, koska ne on meidän tiimin normikauraa, mitä me normaalisti käsitellään koko ajan. Se tuki tosiaan perustuu tuohon Manner-Suomen maaseudun kehittämisohjelmaan 2014-2020 ja siinä on tavoitteena se, että tällä yritystoiminnalla halutaan edistää sitä, että saadaan työpaikkoja ja
kannattavaa yritystoimintaa maaseutualueelle ja tuodaan sinne rahaa maaseutualueelle ja sen elinvoimaa parannetaan. Tätä tukea voi hakea ELY-keskuksista tai LEADER-ryhmistä. Meillä oli 4 LEADER-ryhmää Uudellamaalla. Meillä on lännessä Pomovest ja Ykkösakseli, pohjoisessa EMO ja idässä Silmu, jota kautta voi tämmöisiä ainakin pienempiä yrityshankkeita hakea. Nämä tuet haetaan Hyrrän kautta, niin kuin nämä kaikki maaseudun tuet. Niissä on jatkuva haku ja päätöksenteko tapahtuu sitten 2-3 kuukauden jaksoissa, eli on tämmöisiä valintajaksoja, jona aikana vireille tulleet hakemukset sitten käsitellään yhtenä könttänä ja niistä valitaan ne parhaat hankkeet. Eli näissä on tämä valintamenettely, me käytetään ministeriön vahvistamia valintaperusteita ja hankkeet pisteytetään ja sitten niiden rahojen riittävyyden mukaan niin valitaan parhaat. Meillä on hirveän vaihtelevasti sitä rahaa käytössä, riippuen siitä, että paljon hakemuksia tulee sisään, mikä on hirveän vaikea ennakoida. Että monesti kysellään, että mikä mahdollisuus saada rahoitusta. Niin välillä voi olla 3 kertaa enemmän hakemuksia kuin on rahaa ja sitten välillä voi päästä läpi pienempikin hanke. Maaseudun yritystuista niin se yleisin on tämä investointituki, jota voi hakea yritystoiminnan kehittämisen ja aloittamisen kannalta tarpeelliseen ja kannattavaan investointiin. Ja se voi olla tuotantotila tai rakennus, rakennetaan uusi tai kunnostetaan olemassa olevaa tai ostetaan rakennus tai sitten koneisiin laitteisiin tai aineettomiin investointeihin. Tukiprosentti on se 20% normaalisti. Sitä voi olla korotettu, jos yritys sijaitsee jossain saarella ilman työyhteyttä tai on maataloustuotteita jalostava mikroyritys. Tämä myönnettävän tuen on oltava yli 2 000 €, mikä tarkoittaa sitten, että se investointi pitää olla vähintään 10 000 €, että ihan mitään pieniä laitteita ei tällä voi hankkia. Periaatteessa kaikki toimialat on ok. Tätä ei voi myöntää maatalouteen, vaan maatila voi hakea silloin, kun tekee muuta toimintaa maatalouden yhteydessä. Eli ei maatalouteen, ja sitten nämä investoinnitkin voi olla periaatteessa mitä vaan, kunhan ne kehittää ja kasvattaa sitä yritystoimintaa jotenkin. Se on se pääehto, mutta sitten on ihan muutama tämmöinen ei tukikelpoinen hankinta, eli traktorit, maantieliikenteen liittyvä puunkorjuuseen, energiaturpeen nostamiseen ja sitten näiden yritysten osakkeet ei ole tukikelpoisia, kuten ei korvausinvestoinnitkaan, koska siinä ei tapahdu mitään uutta. Sitten ei ole rahoituskustannukset eikä sisäpiirihankinnat, eli jos ostetaan perheen sisältä tai omalta yritykseltä. Ja näitä toimenpiteitä ei saa aloittaa ennen hakemuksen jättämistä, eli omalla riskillä voi aloittaa sen jälkeen, kun on hakemuksen jättänyt, mutta silloin menettää sen mahdollisuuden hakea uudestaan, jos sillä kierroksella ei sitten tärpännytkään. Sitten on maaseutuyritystuessa vielä mahdollisuus myöntää perustamistukea tai kokeilutukea. Ja se on tarkoitettu uudelle yrittäjälle, joka aloittaa ensimmäistä kertaa uuden yrityksen perustamista tai sitten toimivalle yritykselle vain silloin, jos se yritys siirtyy johonkin uudelle toimialalle esimerkiksi. Ja se on enemmän tämmöinen kertakorvaustyyppinen tuki 10 000 – 35 000 €. Ja siinä pitää kuitenkin osoittaa jotain toimenpiteitä, mihin se raha käytetään. Ja ne ei voi olla tämmöisiä normaali juoksevia yrityksen kuluja, vaan jotain, jolla se saadaan paremmin käyntiin se yritys. Ja esimerkiksi jotain markkinaselvityksiä tai muuta. Ja sitten on vielä tämmöinen aineellisten investointien toteutettavuustutkimus, jolla halutaan estää se, että ei tehdä mitään vääränlaisia kannattamattomia investointeja, vaan että ne selvitettäisiin kunnolla ennen niiden toteuttamista. Ja siitä saa 50% siitä selvityksen hinnasta. Ja tämä ei edellytä sitä, että se investointi toteutetaan. Päinvastoin, niin tällä halutaan tosiaan estää se, että sit jos se osoittaa nämä
selvitys, että ei kannata tehdä, niin sitten jätetään tekemättä. Saisiko kysyä yhden kysymyksen? Joo, mä en tosiaan näe mitään, sit jos joku nostaa käpälle, niin mä en näe, että pitää vaan huutaa väliin. Mä olisin kysynyt siitä perustamistuesta, että onko se aikaisemmin ollut vähintään 5 000 vai onko se muuttunut? Kato, joo. Kyllä, joo, totta. Siinä on virhe. No niin. Korjaan tuonne esitykseen. Joo. Hyvä huomio. Tehnyt nämä tässä eilen iltapäivällä. Joo, se on 5 000 tosiaan se minimi. Joo, mutta tässä tosiaan niin puhutaan, että maaseutuohjelman yritystuki, niin se tarkoittaa sitä, että se on tarkoitettu maaseutualueelle sitten nimenomaisesti. Ja Uusimaa näyttää tämän näköiseltä Syken kaupunkimaaseutuluokituksen mukaan. Ja täällä tämä kaupungin sisäinen ja ulkoinen kaupunkialue, joka on nämä tummat alueet, niin ne on täysin tuen ulkopuolella. Niille ei voida myöntää yritystukea, maaseudun yritystukea siis. Ja sitten tämä punainen alue taas on kaupungin kehysaluetta ja se on tukikelpoista, mutta näissä pisteytyksessä niin me vähän rangaistaan siitä, että ei ole, on kaupunkialuetta ja siinä mielellään nähtäisi, että on jotain, joka sitten tukee tätä maaseutualuetta siinä toiminnassa. Et varsinaisesti haetaan yrityksiä tältä varsinaisesta maaseutualueelta, eli tämä kaupungin läheinen maaseutu, tämä ruskea tai ydinmaaseutu, tai sitten nämä vihreät harvaan asutut maaseutualueet. Eli se on se, mitä etsitään. Sitten näiden maaseudun yritystukien lisäksi, mitä tosiaan ei voitu maataloudelle myöntää, niin on maatalouden rakennetuet, mitkä sitten nimenomaisesti menee maataloudelle. Niissä ei ole sijaintirajoitusta, että maataloutta voidaan tukea missä tahansa. Siinä tosin on paljon muita ehtoja sitten, että sen maatalouden pitää olla aika mittavaa, että se on tukikelpoista. Ja tässä on sitten samat investointituet, mutta ne on määrätty asetuksessa, että mitkä ne tukikohteet on. Ja siinä on jokaiselle kohteelle omat tukiprosentit, että on tuotantorakennuksien kuivurit, konevarastot, salaojat, hankkeet ynnä muut. Ja yksikkökustannukset on määrätty myös, että miten paljon ne saa maksaa. Ja sitten on nuoren viljelijän aloitustuki nuorille viljelijöille alle 40, joka ryhtyy tilanpitäjäksi, niin on myös oma tuki. Ja nämä on myös Hyrrän kautta jatkuva haku, kuten noissa yritystuissakin. Eli maataloudelle on omat tuet ja omat rahat. Kehittämishankkeista niin tosiaan tässä on vain yksi tukimuoto, mitä yritys itse voi hakea. Tosin sekään ei ole suotavaa. Tämäkin on sellainen, että mieluummin niin, että kehittämisyhtiö tai kunta olisi se hakija. Mutta tässä on mahdollista, että 3-10 maaseudulla sijaitsevaa pienyritystä voi yhdessä hakea tämmöisen hankkeen, jos he haluavat kehittää toimintaansa yhdessä, että heillä on omia tarpeita kehittää jotain toimintaansa ja sitten joku selkeä yhteinen juttu. Esimerkiksi saman toimialan matkailuyritykset haluaa satsata siihen omaan markkinointiin tai kehittää jotain tuotepakettia tai muuta. Ja tämä on ihan hyvä tuki, että siinä on 75% se tukisumma ja aika siinä mielessä joustava, että tässä voi olla yrityskohtaisia toimenpiteitä ja yhteisiä toimenpiteitä. Mutta tässä esimerkiksi ProAgria varmaan voi neuvoa. Kannattaa kääntyä sen puoleen, jos haluaa lisätietoa. Ja tässä oli meidän yhteistietoja. Nämä tosiaan, kun voi laittaa varmaan nämä diatkin ihan erikseen nähtäville, niin jää noin muistiin nämä yhteistiedot. Et yritystuista kaikille näille henkilöille voi soittaa tai laittaa sähköpostia. Sitten on noita sähköpostiosoitteita, joista löytää jo lisätietoa. Ja tässä on meidän leader-ryhmät myös. Et tosiaan, jos on pienempi yrityshanke, niin sitten voi olla kannattavampaa hakea suoraan tuolta leader-ryhmältä kuin elyltä, koska elyllä tulee monesti aika isoja hankkeita ja pienet hankkeet jää monesti sitten voi jäädä jalkoihin siinä. Mutta sitten oli nämä varsinaiset koronatuet, mitkä vielä on haettavissa, niin on tämä maaseudun yritysten ja maatalouden väliaikainen tuki. Ne on ollut haettavissa
toukokuussa, kun ne tuli hakuun ja pitäisi olla nyt vuoden loppuun asti näillä tiedoin olla. Ja tämä kaikki, mitä mä nyt puhun, niin ne on tosiaan tämän päivän tietoja, että tässä nyt on tulkintoja muuttunut matkan varrella niin monta kertaa, että tosiaan tämä on tämän päivän tieto. Tämä tuki on tarkoitettu nimenomaan sellaisille yrityksille, joiden markkinat on olennaisesti supistunut tai loppuneet kokonaan COVID-19-epidemian takia. Eli tuossa on hyvin tarkkaan määritelty se tarkoitus. Ja tässä on kahta eri tukimuotoa, eli tässä on maaseudun yritysten väliaikainen tuki ja maatalouden alkutuotannon väliaikainen tuki. Tämä ensin mainittu yritysten väliaikainen tuki niin on maatiloille, jotka harjoittavat muuta yritystoimintaa siinä saman Y-tunnuksen alla kuin sitä maataloutta, ja sitten maataloustuotteita jalostaville yrityksille, mikroyrityksille. Ja sitten maatalouden alkutuotannon yritysten väliaikainen tuki niin on maatiloille, jotka myy niitä tuotteitaan suoraan asiakkaille, eli vaikka tilakaupasta tai suoraan ravintoloille. Ja tuki on se 80% hyväksytyistä kustannuksista tai maks 10 000 €. Eli kustannuksia pitää olla se 12 500, että saat ton maksimituen. Tämän tuen saamisen edellytys on, että tosiaan voidaan osoittaa, että yrityksen talous on supistunut nimenomaan koronasta johtuvista markkinatilanteen heikkenemisestä, että siinä ei auta, että yrityksen talous on supistunut jostain muusta tai että se korona on aiheuttanut jotain muita ongelmia, jos ei se ole markkinatilanteeseen aiheuttanut heikkenemistä. Että se pitää olla nimenomaan toi. Ja toinen, mikä on monesti tullut vastaan, johtanut kielteiseen päätökseen, on se, että noita kustannuksia ei ole riittävästi. Eli niitä pitää löytyä vähintään toi 6 250 €. Ja ne kustannukset pitää olla sellaisia, mitkä on siinä yritystoiminnassa välttämättömiä, että mitä yritys ei voi perua, vaan on ollut pakko maksaa tästä koronatilanteesta riippumatta. Ja sitten tämä yritystoiminnalla pitää olla olennainen merkitys hakijalle myös, että ei voi olla mitään pientä sivubisnistä, vaan pitää olla olennaista toimintaa. Tuossa on Ruokavirasto nettiosoitteen laitoin tuohon kohtaan, että sieltä löytyy aika paljon tietoa myös. Hyväksyttävät menot, niin tosiaan ne pitää olla välttämättömiä. Siihen ei mitkään lehtitilaus, tämmöiset kelpaa. Niin on palkkamenot, mutta siihen ei voi laittaa yrittäjän laskennallisia palkkoja, vaan semmoiset maksetut palkat. Vuokramenot ja kiinteistömenot, kuten niin kuin lainojen korot tai vakuutukset, niin kiinteistöjen vakuutukset esimerkiksi. Sitten jos on käyttänyt ulkopuolisia asiantuntijoita nyt tässä, että miten selvii tästä koronatilanteesta, niin ne on tukikelpoisia. Ja sitten muutkin tämmöiset, mitkä turvaa sen yrityksen toiminnan jatkuvuuden. Tähän kustannuksiksi ei kelpaa mitkään investointikulut eikä tuotantopanosten hankintamenot. Eli esimerkiksi jotkut lannoitteet tai rehut tuotantoeläimille niin ei kelpaa. Hakemuksen nyt ei tarvitse olla mikään pitkä romaani, mutta siinä mitkä on olennaisia, niin on se, että kerrotaan mikä se toiminta normaaliolosuhteissa on ja miten se nyt on muuttunut, että miten se korona on vaikuttanut. Se on se olennainen siinä. Ja sitten miten se tosiaan talouden tilanne on heikentynyt ja se voi osoittaa sillä, että nämä viimeiset tulos- ja taselaskelmat ja maatilan osalta se lomake 2, niin siitä osoittaa se, että mikä se on ollut ja miten se on siitä heikentynyt. Sitten pitää olla suunnitelma tämän talouden vakauttamiseksi. Ja sitten nämä menot mitkä on ja nekin, että mitkä voi osoittaa, että on todellisia menoja. Mutta tosiaan ei tarvitse mitään hirveätä romaania olla, kunhan nuo asiat selvii siitä selkeästi. Joo, se oli siinä nämä lyhyesti. Ja sitten mä vielä halusin mainita nämä, mitä me itse Uudellamaalla hallinnoida.
vaan tuolla naapurielyssä, niin tämä yritysten kehittämispalvelut, eli nämä KEHPA-palvelut, niin nämä on erinomainen työväline myös, jos haluaa selvittää yrityksen tilanteen ja mitä parannettavaa siinä olisi, niin olisi tämä analyysipalvelu ja päivän kestävä tämmöinen kartoitus yrityksen tilanteesta tai konsultointi sitten, mikä pohjautuu tämän analyysin tuloksiin, missä sitten voi käyttää näitä korkeatasoisia asiantuntijapalveluita, mitä valtio on valmiiksi kilpailuttanut ympäri Suomea, erilaisia näitä konsultteja. Niistä löytyy pitkä lista eri alojen tosi huippuammattilaisia. Ja valtio maksaa näistä palveluista suurimman osan, eli analyysipalvelusta 80% ja konsultointipalvelusta 75%. Eli näihin hinnaksi jää yritykselle maksaa tästä analyysipalvelusta vain 220 € plus alv ja konsultointipalvelusta 300 € plus alv per päivä. Ja tällä hetkellä alennettiin näitä hintoja tämän koronatilanteen takia, niin nyt on tämä päivähinta vain 30 plus alv, eli käytännössä ilmainen. Mutta tämä on nyt semmoinen, että tämä on vaan voimassa tänään ja huomenna enää, että sen takia mä laitoin nämä vanhat hinnat tähän, koska ne tulee nyt voimaan sitten 24. päivä. Mutta edelleenhän toi on tosi edullinen, koska sille saa tosi ammattitaitoista apua kyllä, että kannattaa hyödyntää. Tämä on kevyt, helppo hakea. Tuosta on suora linkki yritysten kehittämispalvelut sivulle, missä on ohjeita ja suoraan pääsee tekemään hakemuksen. Eikä mitään sen kummempia ehtojakaan ole kuin, että yritys on toiminnassa ja työllistää vähintään yhden ainoa. Ja sitten on tämä yritysten kehittämisavustus, mikä on niin kuin aluekehittämisrahaston vastaava kuin maaseudun yritystuki. Tätä tosin on ollut aika niukasti Uudellamaalla jaettavissa ja niin kuin normaalioloissa. Kun koronan myötähän tähän tuli semmoinen oma kehittämisavustus ja se analyysipalvelu, joka oli silloin haussa kesäkuuhun asti, ja tähän tuli 33 000 hakemusta, ihan hirveä rynnistys, ja niistähän suuri osa oli Uudeltamaalta, ja niitä on tuolla tehty hikihatussa niitä hakemuksia, ja nyt mä ymmärsin, että viimeisiä viedään vihdoin. Pitkä rupeama ollut tehdä niitä tuhansia hakemuksia pois. Mutta tosiaan se loppui jo kesäkuussa se hakeminen, että nyt niiden maksaminen alkaa. Ja tällä hetkellä nyt sitä voi hakea tätä normaali yrityksen kehittämisavustusta, joka on tarkoitettu PK-yrityksille, jotka hakee jotain merkittävää kasvua tai viennin lisäämistä, jotain merkittäviä hankkeita. Mutta Uudellamaalla tosiaan tätä on hyvin niukasti ollut. Tästä on puhetta, että sitä tulisi lisää, mutta miten paljon sitä tulisi lisää ja paljon sitten tulisi Uudellemaalle ja mitä se tarkoittaisi, niin oli vielä, mä yritin kysellä tuossa kollegoista, niin ei vielä ollut varmuutta. Meillä on ollut tähän asti niin, että vain noihin kehittämishankkeisiin on voinut saada Uudellamaalla tukea ja sekin vaan semmoisia vientiä ja merkittävää kasvua, että on ollut tosi tiukka seula niissä ja investointeihin ei ole ollenkaan moniin vuosiin ollut rahaa Uudellamaalla. Mutta mä en tiedä tässä, että kannattaa ehkä seurata tilannetta, näissä voi tulla muutoksia lähiaikoina. Ja niistä löytyy ELY-keskuksen sivuilta tietoa ja Hämeeseen kannattaa kääntyä, jos niistä haluaa kysyä lisää. Mutta tässä oli niin kuin nopea tämmöinen erittäin pika läpijuoksu, mitä ELY-keskuksella on tarjolla tällä hetkellä. Ja tuossa oli esitetty muutamia kysymyksiä ennen jo, että vai haluatteko esittää jotain tässä, niin nyt on mahdollisuus. Joo, tuleeko jotakin mieleen? Hiljaista on. Tyhjentävä käsitys. Kyllä. Mun puolesta voit Maria esittää, mitä laitettiin sinulle tulemaan
niin Joo, niistä. kyllä, siis kysyttiin, että tämä liiketoiminnan väheneminen tosiaan tässä koronatuessa, että kun sitä myönnetään vaan, jos voidaan osoittaa, että liiketoiminta on merkittävästi vähentynyt, niin tässä ei sinänsä ole lainsäädännössä sanottu suoraan, mikä se on, mutta ELY-keskuksen yleinen linja näissä kaikissa koronatuissa on ollut se, että se pitää olla se noin 30% liikevaihdosta pitää vähentyä. Niin, mutta nämä on tietenkin aina suhteutetaan siihen yrityksen toimintaan kyllä, että kaikki on tapauskohtaisia, mutta tämä 30% on se yleinen linjaus. Sitten oli kysymys siitä, että jos mä ymmärsin oikein, että jos myydään paljon eri tuotteita ja palveluita, ja jotkut menee hyvin ja toiset vähemmän hyvin kaupaksi, että toiset on niin kuin kärsinyt enemmän koronasta kuin toiset, niin että miten se sitten lasketaan, niin kyllä se on niin, että se katsotaan se yrityksen liikevaihto kokonaisuudessaan, että sen pitää laskea, että se koko yritys kärsii siitä koronasta se merkittävästi. Tosin, että jos on se maatilasidonnainen, niin silloin maatalous ja se muu liitännäiselinkeino katsotaan erikseen, että silloin ei katsota yhdessä. Mutta silloin taas katsotaan se, että se muu liiketoiminta, että se on merkittävä suhteessa siihen maatalouteen. Että sen pitäisi olla vähintään 20%, että se, niin kuin sen menestymisellä on jotain merkitystä sen maatilan talouteen. Mutta joo, katsotaan niin kuin kokonaisuudessaan sen yrityksen talous, jos oli se, mitä tuolla yrityksellä tai kysymyksellä ajettiin takaa, kun en oikein ymmärtänyt kysymystä. Mutta nähtävästi se oli oikein, kukaan ei kritisoisi siinä. Sitten oli kysymys siitä, että jos on tämmöinen uusi yritys, että on perustettu vasta syksyllä, niin miten tämmöistä voidaan auttaa, kun ei ole sitä koko vuoden tietoa liikevaihdosta, niin ei siinä tosiaan ole mitään sääntöä siitä, että on pakko olla niin kuin yli vuoden toiminnassa ollut, mutta se voi olla käytännössä aika vaikea osoittaa sitä liikevaihdon pienenemistä, jos on tosi lyhyen aikaa toiminut, että me ei voida sitä ei voida perustaa sitä siihen, että on jotain oletettuja liikevaihtotavoitteita, vaan ne pitää olla todellisia ja siitä sitten osoittaa, miten paljon se on siitä laskenut. Ja sehän sitten monesti tulee, että jos on uusi yritys, niin ei ole ehtinyt päästä käyntiin. Mutta jos on sellainen yritys, että on heti liikkeelle lähdöstä päässyt käyntiin ja on osoittaa, että tässä on muutaman kuukauden ajalta ollut jo tämmöinen tasainen tulos ja nyt se romahti koronan myötä, niin kai se sitten periaatteessa olisi mahdollista. Samahan koskee, jos on toimiva yritys, joka on tehnyt jonkun suuren satsauksen sitten just ennen koronaa ja sitten oli tavoitteet, että piti lähteä siitä kasvuun, mutta se kasvu jäikin tulematta, niin silloinkaan ei voida myöntää, jos ei ole mitään tulosta siitä uudesta satsauksesta. Eikö kuitenkin, jos on ostettu vaikka toimiva yritys, niin siinähän voidaan sitten verrata taas sen edellisen yrittäjän edellisen vuoden tuloksia, niin eikö se ole periaatteessa, jos on ajatuksena ollut se, että toiminta jatkuu kutakuinkin entisellään, niin silloin voidaanko edellisen yrittäjän kirjanpitoja katsoa? No meillä on ollut tapauksia erilaisia näitä, että ei välttämättä, koska sitten ei se, siinä on voitu tyhjentää varastot siinä kohtaa, kun on tapahtunut tämä vaihdos ja sitten ehkä siinä tehdään jotain muutoksia, niin ei voi nyt suoralta kädeltä sanoa, että tämä toimisi näin suoraan. Että ei välttämättä. Sanotaan näin. Riippuu tapauksesta kyllä. Mutta ei automaattisesti voida katsoa edeltävän yrittäjän tulosta. Sitten oli tämä, että jos koronakriisi jatkuu, niin tuleeko lisää rahoitusta, niin en osaa sanoa yhtään. En tiedä tuosta tulevasta rahoituksesta yhtään mitään. Tiedän, että siellä valmistellaan kaikennäköisiä erilaisia rahoituksia. Täältä tuli nämä elvytysrahat, uudet rahat ja mihin niitä tullaan käyttämään, niin ei ole minulla ainakaan tietoa vielä.
Että kannattaa seurata tiedotusvälineitä, että tuleeko jotain uusia rahoituksia. Sitten oli mehiläistarhaaja, joka kiertää eri tilaisuuksissa ja myy itse hunajansa. Ja sitten jos myynti vähentynyt tilaisuuksien peruuntumisen vuoksi, niin voiko hän saada tukea mehiläisten hoito- ja ylläpitokustannuksiin? Niin joo, periaatteessa jos se myynti on vähentynyt, niin silloinhan se markkinat on heikentynyt ja voi sillä perusteella tosiaan, jos on merkittävästi heikentynyt, jos tämä toiminta täyttää nämä muut edellytykset, eli että se toiminta on olennaista, että sitten saa sen 10 000 euroa liikevaihtoa vuodessa. Ja mikä näissä tämän tyyppisissä monesti on tullut vastaan on se, että niitä kustannuksia ei ole riittävästi, koska ei voi laittaa yrittäjän omaa laskennallista palkkaa, ei voi hyväksyä ja harvemmin näissä on palkattu ketään ulkopuolista tekijää, niin sitten nämä ylläpitokustannukset, niin ollaan katsottu, että mehiläiset ja muut tuotantoeläimet, niin niiden rehut ei ole tukikelpoisia, kun ne on sitä. Niistä talviruokintaa on monesti esitetty, niin ei olla hyväksytty, kun on katsottu, että ne on niitä tuotantopanoksia, mitkä on laissa kielletty. Tai ei ole tukikelpoisia, sanotaan näin. Mutta jos on esimerkiksi on palkattu henkilö sinne ja voi palkkakustannuksia tai muita kustannuksia osoittaa, niin kyllä. Mutta fakta on se, että näistä moni on jäänyt sen tuen ulkopuolelle nimenomaan niiden tukikelpoisten kustannusten vähyyden takia. Mutta tässä oli nämä, mitä oli esitetty tässä. Tuleeko mieleen muuta? No, mä olisin kysynyt sellaista, että mikä on sellainen vähän niin kuin karkealla arviolla se hyväksyttyjen, siis myönnettyyn rahoituksen määrä suhteessa niin kuin hakijoiden määrä prosentuaalisesti, että onko? No, suurin piirtein puolet on hyväksytty, mitä mä katsoin. Et meillä on, oliko se reilu 70-80 ehkä hakemusta tullut kaiken kaikkiaan, ei mitään ihan hirveitä määriä, niitä tuli silloin kun aukesi aika paljon ja sitten sen jälkeen ripotellen muutamia silloin tällöin tulee. Ja kun mä katson ne, niin puolet, suurin piirtein puolet. Niin puolet on hyväksytty ja puolet ei. Mutta kustannuksista niin se on melkein niin, että jos on tukikelpoinen, niin silloin voidaan hyväksyä ne kustannukset. Että sieltä voi jotain pientä karsintaa tehdä, mutta että kyllä sitä ei hirveästi edes katsota, että jos on tosiaan palkattua henkilökuntaa, niin yleensä se menee niin helposti yli sit se 10 000 euroa kustannukset, ettei sitten edes ole tarve hirveästi. Sitten semmoista vielä yhden asiakkaan kanssa käytiin läpi, että voiko sen itse niin kuin valita sen tietyn ajanjakson vaan tästä maaliskuun puolesta välistä eteenpäin, että ei tarvitse tämän koko ajanjakson, että jos se on se vähennyminen ollut vaikka vain 1 tai 2 kuukauden osalta. Kai se voi sen lyhyemmänkin olla, että joo, hakijahan sen määrittää, että kunhan se katsoo, että saa sen täyteen sen kustannukset. Periaatteessahan siitä tukea voi hakea toisenkin kerran, mutta todettiin, että se on aika epätodennäköistä, koska silloin pitäisi hakea se tasan 5 000 euroa. Koska se pitää hakea se vähintään 5 000 euroa, niin kyppit tuonne, kun se jakaa 2, niin se on tasan 5 000, niin periaatteessa voisi hakea 5 000 plus 5 000. Että siinä mielessä, että jos hakee lyhyemmälle jaksolle eikä saa sitä 10 000 täyteen, niin sitten ei voi hakea myöhemmin enää, koska sitten se toinen erä jää alle se 5 000, mitä ei voi myöntää. Niin tosiaan, se onkin tavallaan niin kuin hassu sitten, että onko semmoisia käynyt, että ovat niin kuin hakeneet liian aikaisin ja olisit niin periaatteessa saaneet, no eihän sitä ehkä tiedä. No ei tiedä, koska ei kukaan ole hakenut toista kertaa. Se on, mutta joo, että hakija itse määrittelee kyllä sen, että ja me ollaan melkein niin, että jos ei siinä ole määritelty sitä aikaa, niin sitten se on automaattisesti katsottu, että se on se puoli vuotta 16.3. lähtien. Että jos ei ole hakija ilmoittanut siihen mitään. Mutta onko se niitä periaatteessa nyt, kun on onko se edelleen niin kuin vaan se puoli vuotta ja sen voi tavallaan hakija nyt määritellä, että jos joku nyt hakee ja on todennutkin, että vasta nyt syksyllä se näkyy se korona, niin silloin se hakujakso lähtee siitä, kun mikä hakija määrittelee. Joo, kyllä.
Se on 16.3. lähtien sen jälkeen, kansallisen jälkeen. Niin se on se ajanjakso. Ja pitää osoittaa, että koronasta johtuu. Se on se. Ja silloinhan se voi olla aika käteväkin hakea, jos ne on jo kaikki niitä tiedossa olevia tämän vuoden toteutuneita kustannuksia, ettei tarvitse verrata sitä viime vuoden kustannuksiin. Joo. Joo. Tietenkin niin. Joo. Joo. Vaikka mikä semmoinen olisi, että ei olisi vaikuttanut keväällä, mutta vaikuttaa vasta. No joo, tietenkin semmoiset, joilla tosiaan nämä, jos viljelee esimerkiksi, että se myynti on vasta kesällä, niin on joku semmoinen toimiala, että silloinhan se voi tulla vastaan. Niin esimerkiksi vaikka jotkut syksyllä korjattavat vihannekset, Joo. joita jalostaa. Joo. Joo. Joo, ja on myytti vaikka suoraan ravintoloille ja ravintolat ei osta, niin sitten voi olla. Tosin tilakauppa on vissiin mennyt suht samaan, palautunut ennalleen, mitä mä ymmärsin. Että Joo. en tiedä, mikä teidän näkemys siitä tämänhetkisestä tilanteesta siellä kentällä on, että onko maaseudun yrityksillä, onko tilanne parantunut? Joo, että ainakin nyt tuntuu, että sen aluksi tietysti sitten monet soitti ja kun oli yhteydessä, että nyt on niin kuin ehkä vähemmän sitten sitä, että ne, jotka on jo sen niin kuin tiennyt, että tätä tukea voi hakea tässä tilanteessa, niin ne on jo sitten hakenut, että niin kuin sanoitkin, että enää tipotellen vaan tulee. Joo. Että voihan siellä vielä olla osa, jotka ei ole sitten vaan ymmärtäneet, että tämmöistäkin tukea voi vielä hakea. Niin. Siinä niin on tietysti hyvä tämä jatkuva tiedottaminen. Joo, siis sehän on se, että kun nämä kaikki muut nämä koronatuet on loppumassa, että mun mielestä kaikki on. Se kuntien koronatukikin päättyy tämän kuun loppuun mennessä, eikö se ollut näin? Joo, tämä on ainoa, mikä nyt jatkuu, jos ei sitten tule mitään uusia tosiaan tilalle. Miten kun näitä hakemuksia on teille tullut, niin onko ne osattu täyttää riittävän selkeästi vai oletteko joutunut paljon lähettämään niitä vielä selvityspyyntöjä perästä? Eli tavallaan ajan sitä takaa, että onko myöskin tässä vielä iso aukko, että tarvitaan meidän apua sitten taas yrittäjien suuntaan näissä hakemusten tuissa. Joo, kyllä siinä näkee selkeästi, että ketkä on saanut neuvoa ja ketkä on käyttänyt hyödyksi sitä neuvontaa, että silloin on osattu kirjoittaa sinne ne oikeat. Monesti, mutta kyllä me tosiaan pyydetään lisätietoja, sit kun alkaa vaikuttaa siltä, että tässä nyt ei ole ehkä hoksattu laittaa kaikkia kustannuksia, mitkä olisi mahdollista laittaa, ettei nyt suoraan kielteistä tehdä, vaan kysytään sitten, että nämä teidän esittämät kustannukset ei ikävä kyllä käy, mutta olisiko teillä jotain mitään muita, niin sitten annettu se mahdollisuus, että jos huomaa, että selkeästi on unohdettu mainita tai ei tullut mieleen, että on semmoisia kustannuksia, mitä olisi voinut esittää, tai sitten just tämä, että jää epäselväksi, miten se korona vaikuttaa, niin sitten ollaan pyydetty lisäselvitystä, että mikä tämä juttu oli, että missä kohtaa se vaikutus oli. Mutta tosi selkeästi näkee, että ketkä on hyödyntänyt tätä neuvontaa. Että se on kyllä ollut hyvä juttu. Sinänsähän noissa ei tosiaan mitään niin kuin ihme-romaania tarvitse kirjoittaa, että ihan lyhyillä hakemuksilla pärjää, kunhan siinä on osattu ne olennaiset asiat laittaa. Tuleeko muita kysymyksiä? Eli tiedoksi tässä ainakin joku tuli vielä nyt, voisiko sanoa loppumetreillä mukaan. Tämä on tallennettu, eli sieltä alusta löytyy Marian esitys, mistä näkee sitten selkeästi näitä eri tukia. No niin, nytten tuli vielä yksi lisää. Mutta se, että nyt saa vielä vapaasti esittää
Marialle kysymyksiä, jos on jotain omaa mielessä, omaan yritykseen liittyvää, niin Se on helpompi siinä kuin joku käytännön esimerkki, mihin vastata, kun sitten näitä. Sen takia meni vain nopeasti nämä perusedellytykset läpi, kun se on sitten niin puuduttavaa sitten niitä vaan kahlata läpi, että mieluummin niin, että joku konkreettinen esimerkki, niin sitten helpompi vastata. Mutta ehkä se, että noissa on tosiaan selkeämmin tukikelpoisia ne, joilla on palkattua työvoimaa. Ja sitten jos on maatila, niin ne tietenkin, jotka myy suoraan ravintoloille näitä tuotteitaan tai on jotain maatilamatkailua. Niillä on hyvin selkeästi ollut näyttää tämä tulonmenetys. Ja jos on palkkakuluja, niin niitä tulee helposti sitten tarpeeksi kerrytettyä. Et muuten se voi olla haasteellista saada kasaan raportettua kustannuksia riittävä määrä. Joo, se on tullut tosiaan muutaman asiakkaan kanssa esille, että se tulonmenetys on ollut selkeä, kun on kaikki asiakkaat karkottunut, esimerkiksi just jossain maatilamatkailu tai muu tämmöinen tämmöinen juhlatilaisuuksien järjestäminen, mutta sitten kun niitä kustannuksia ei sitten ole, kun ei ole sitä palkattua työvoimaa ja muutenkin niitä kuluja ei tahdo syntyä, että se on sinänsä niin kuin harmi, kun se tulonmenetys on kuitenkin merkittävä. Joo, se on näin, että se on ehkä turhan korkea se 5 000 €, mikä on se minimi, mutta näin se on päätetty, että se on 5 000, niin siitä ei valitettavasti pysty sen alle myöntämään. Joo, ja näistä ei tosiaan tiedä, että voi olla, että jotain uutta rahoitusta tulee, mutta en osaa niistä sanoa, kun ei ole paljastettu vielä meillekään, mutta nämä normaalirahoituksethan kyllä pyörii koko ajan, että jos on muuten tarvii investointeihin muun rahoitusta, niin on. Ja sitten nuo konsultointipalvelut, nämä keippapalvelut on haettavissa. Kannattaa hyödyntää niitä myös. Niissä keippapalveluissa vielä se, että eikö niin, että jos on osakeyhtiö ja maksaa yrittäjä itselleen palkkaa, niin se tulkitaan silloin, että pystyy hakemaan työllistää silloin, että kun se on palkkana maksettu itselle. Joo. Et siinä tosiaan, jos on nyt nopea, niin saa sen lähes ilmaisen palvelun ja laittaa hakemuksen huomenna vireille. Mitäs muuta voisi sitten? No niin, nyt saadaan joku toinen puhuja vissiin mukaan. Joo, hei Miia, pääsit linjoille. Se on mikki kiinni. Mialla on mikki kiinni. Saatko sä Suvi sitä? Nyt näköjään poistuu Miia. Kuuluuko nyt mitään? Nyt kuuluu hyvin oikein. No hyvä. Hyvä. Mä pystyn tässä vähän niin kuin etänä osallistumaan. Muuta hommaa tässä samalla, mutta olen kuunteluoppilaana. Loistavaa. Eli vielä sen verran Maria alkaa varmaan saamaan esityksensä aika olemaan loppumetreillä ja ajatuksena oli se, Miia, jos pystyt teidän oman yrityksen kevään tarinan lyhyesti kertomaan, niin Kerronko mä sen nyt? Joo, siis mä pidin mun esityksen kyllä, että jos ei kellään ollut mitään lisäkysymyksiä siihen, niin annan puheenvuoron seuraavalle. Joo, eli tehdään niin, että Miia, sä voit kertoa ja sitten ne, ketä on läsnä, niin jos haluaa esittää sinulle kysymyksiä, niin varmaan onnistuu. Tai sitten jos Miia haluaa osoittaa Marian suuntaan Elyyn kysymyksiä, niin sekin varmaan onnistuu.
Ole hyvä, Mia. No kiitoksia. Eli mun nimi on Mia Piskula ja toimin Myrskylän pitopalvelu-nimisessä yrityksessä ja meillä on myöskin tämmöinen kahvila Pikku Eetu myyntivaunu, joka on tämmöinen niin sanottu koronavaunu, eli se tuli meille keväällä. Lopetettiin tämmöinen niin sanottu sisäkahvilatoiminta, sanottiin vuokrasopimukset irti, kun ei tiedetty yhtään minkälainen kesästä tulee ja siirryttiin sitten pyörien päälle tuonne ihmisten ilmoille ja sillä me nyt ollaan menty tähän syksyyn ja pitopalvelupuolelta tilanne näyttää huonolta, minkäänlaista tilausta ei niin kuin tulevalle talvelle ole tällä hetkellä kalenterissa. Nyt kuitenkin eletään sitä aikaa, että pikkujoulutilauksia pitäisi jo kovasti kirjata tuonne, mutta nyt ei ole yhtään mitään, eli hyvin, hyvin synkältä näyttää. Nyt katos Mia ääni. Nyt taas kuuluu kyllä. Nyt kuuluu. No niin, kuuluuko kaikille mun ääni? Uskoisin, että kuuluu. No hyvä. Eli tässä meidän tarina nyt niin kuin tältä vuodelta lyhykäisyydessään. Että onko jollain jotain kysyttävää tästä? Kerrotko sitten siitä, miten päädyitte tähän kahvilavaunuun? No kahvilavaunuun oikeastaan päädyttiin justiin sen takia, että tämä meidän normaali toiminta, eli joka on tätä pitopalvelu- ja juhlatoimintaa kesällä, niin kaikki peruttiin maaliskuun puolesta välissä, eli puolen vuoden työt tyhjeni ihan parissa päivässä. Ja jotain täytyy keksiä tilalle, jotta laskut tulee maksettua, koska ne tulee kyllä ihan täysmääräisenä, että yhtään laskua ei ole jäänyt tältä ajalta pois. Ja ihan tyytyväisiä nyt ollaan tähän siirtoon, että eihän se todellakaan korvaa tätä pitopalvelutoimintaa ja siihen olevaa liikevaihtoa, mutta on nyt sitten edes jotain yritetty, että saataisiin pidettyä tätä meidän taloutta kunnossa, mutta talvi näyttää synkältä, että enpä tiedä mitä tehdään. Elikkä mä voin toisille kertoa taustaksi sen, me käytiin Mia ja hänen miestään Juhaa Karita Alenin kanssa kuvaamassa tässä pari viikkoa sitten. Me teimme tämmöisen lyhyen videon tästä kahvila Pikku Eetusta, kahvilavaunusta, ja se on tulossa myöskin tänne Voima Uusimaa-hankkeen sivuille ja laitetaan YouTubeen. Eli sieltä löytyy myöskin vähän tietoa ja tarinaa yrityksestä ja tämänhetkisestä tilanteesta. Mutta kerrotko Mia myöskin siitä, että saitte myöskin vähän apuja tähän toimintaan? Joo, kyllä saatiin Auli Teppisen ystävällisellä avustuksella ja ammattitaidolla saatiin niitä avustuskaavakkeita täydennettyä ja täytettyä, että kaavakkeet kyllä on ja hakuperusteet tosi hankalat, että siinä kyllä samaa kuittia pyöritettiin moneen kertaan ja Auli kyllä kertoo, että monikin hakemus tai niistä kuiteista voi kyllä sitten niin kuin lähteä poistoon ja niin kävikin, mutta saatiin kumminkin semmoista pientä avustusta, että se taas sitten nyt käytti vähän eteenpäin ja saatiin jotain maksettua sillä, mutta kyllähän se huoli tästä tulevasta on ja kysymys kuuluukin, että onko mitään muuta tukea tulossa hakuun, että saisi tätä talvea vähän ylivietyä vai oliko se vaan tämmöinen kertaluontoinen hakemus ja se on sitten siinä, että osaako kukaan neuvoa tässä? Joo, mä tosiaan kerroin ne just ennen kuin pääsit linjoille, niin kerroin meidän ELY-keskuksen rahoituksen tilanteen, niin tämänhetkinen meidän tieto on että tämä koronatuki, jota te jo haitte, niin se on haettavissa vuoden loppuun asti, mutta se jos on jo myönnetty se yli 5 000 €, niin sitä ei voi hakea tämän päivän tietojen mukaan niin toistamiseen. Että en osaa ollenkaan sanoa, että varmaan
varmaan kehitellään jotain muita rahoituksia, mutta en osaa ollenkaan sanoa, mitä ne on. Että kannattaa vaan seurata tiedotusvälineitä, että mitä siellä kaavaillaan. Mutta nythän on tilanne se, että melkein nämä kaikkien koronatukien nämä muut tuet, niin niiden haut on päättymässä. Että tämä on tämä maaseudun väliaikainen kriisituki on ainoa, mikä nyt on haettavissa vuoden loppuun asti. Mutta se ei teitä tietenkään auta, kuten sen jos saitte. Niin. Mutta tosi kiva kuulla, että te jaksatte yrittää kaikesta huolimatta. Että ihaltavaa toimintaa. Saitteko te muuta koronatukea kuin tämä Ei olla muuta saatu kuin tämä tuki. Joo. Ja nyt sitten Aulin kanssa täytettiin, että kunnallehan toki lähetettiin se 2 000 euron avustustukihakemus, mutta siinä ei saa olla sitten niin minkäänlaista vakuutusta täältä maaseudun puolelta tai näitä juttuja, että se torpattiin sen takia, kun maksetaan MYEL-vakuutusta. Nähtäväksi jää, miten nämä elvytysvarat sitten käytetään, että mitä niistä, meneekö ne vain suuriin hankkeisiin vai mitä? Mutta teilläkin on, Mia, nyt se tilanne, että te pääsitte pahimman koronan yli kesällä tämän kahvilavaunun kanssa, mutta talveksi vaunu laitetaan talviteloille ja talvi näyttää synkältä. Kyllä. Ensi keväällä sit mahdollisesti taas vaunun kanssa liikenteeseen, mutta nyt sitten puoli vuotta tilauskirjat tyhjänä, niin se on nyt se valitettava totuus. Joo, kyllä. Näin se on, että se talvi on nyt sitten koettelemus. Toki muutenkin pitopalvelualalla talvihan on sellainen hiljaisempaa aikaa, että sitä ei voi kesään verrata mitenkään, mutta nyt kun ei ole yhtään mitään, niin kyllähän se niin kuin huolta aiheuttaa, koska siitä jää niin kuin toisen tulot sitten kokonaan pois puolet vuodelta ja se on aika iso lovi kyllä meidän toiminnassa sitten, että se kyllä synkistää nyt tilannetta ja ensi kevät on kumminkin vielä niin kaukana, että jollain lailla tämä talvi pitäisi yli viedä ja sitä nyt täällä kovasti mietitään, että miten se sitten viedään vai muutetaanko me toimintaa vai lopetetaanko vai mitä tässä tehdään, että tämä on tämmöistä pallottelua, että kun nyt olisi se kristallipallo kädessä, niin tietäisi, mutta kun ei sitten ole. Joo, tässä on varmaan sekin haaste, että jos ajattelee, että kahvilavaunulla kulkisi eri tilaisuuksissakin vaikka talven aikana, niin nyt vaan näyttää pitkälti siltä, että tällaiset isot yleisötapahtumat ja tilaisuudet on nyt tosi kiven alla ja ne mitä on alustavasti suunniteltu, niin näyttää siltä, että hyvin monet tilaisuudet perutaan ja ne siirtyy joko etätilaisuuksiksi tai sitten siirretään seuraaviin vuosiin. Näin on meillekin kerrottu ja onko se nyt, että lokakuussa tulee nyt sitten uutta tietoa vielä näistä yleisötapahtumista ja muista, että siellä voi tulla vielä sitten yllättäviä muutoksia kaikille näihin. Et kovasti toivon, että kahvilat ja ravintolat sais pysyä auki, että kyllä heilläkin niin kuin tosi haasteita siinä on, mutta ymmärrän kyllä tämä korona, jos etenee ja jyllää täällä porukassa, niin sekään ei hyvä ole, että kyllähän siihenkin täytyy sitten kovia toimia käyttää, mutta se on vaan nyt aika kovin se osuu sitten tälle yhdelle ammattialalle. Mehän täällä kärsitään. Mutta nyt kysyn vielä, että onko kenelläkään Marialle tai Mialle kysymyksiä? Eli asiat on aika pitkälti käyty läpi ja tämä webinaari on tallennettu, eli laitan teille kaikille tulemaan nyt jälkikäteen sitten tämän tallenteen vielä sähköpostiin, mistä voitte sen katsoa ja kuunnella kokonaisuudessaan. Ja laitan myöskin sen sinne hankkeen sivuille Voima Uusimaa-hanke.
ei taida olla isommin kysyttävää. Ja aina meille ELY-keskukseen siinä näkyy ne yhteystiedot, niin voi ottaa yhteyttä aina, tai kannattaakin, jos on kysymyksiä tai muuta, niin ihan rohkeasti vaan siinä ottaa yhteyttä ja kysyä. Ja myöskin tiedoksi teille, eli meillä on Marian kanssa alustavasti ollut puhetta siitä, että vastaava tilaisuus lokakuussa järjestettäisiin myöskin vielä ruotsinkielisenä. Eli jos joku teistä on ruotsinkielinen, niin on myöskin mahdollisuus tulla vielä uusintatilaisuuteen kuulemaan toisella kotimaisella. Mutta omasta puolesta minä kiitän kaikkia kuulijoita. Osa teistä tuli matkan varrelta mukaan ja joku ihan vielä tässä viime metreilläkin. Ollaan lopettamassa, mutta tallenteen voitte kuunnella sitten, kun teille parhaaksi se aika sopii. Kiitos minun puolesta. Kiitos. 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 Kiitos.